pää. Misko paljon tunnen? Niin vähän. Mun mielestä on kyllä paljon kammakan nyt. No mis nyt? Ei jaksa. No mä meikin älä. Se sisään vatla. Missä on? Niin mä ei saada. Mä oon tässä kaunis. No, perähommikusta mä en saa. Perähommikusta. Minä jopa kaali. Mä syyn ennen Mara. Ei ole mitään. Kalla isä. Heitä, oli niin hieno. Mä lähden nyt kooliin. Aga mulla on yksi asia. Läks mä käjes vai autoka vai tevitä? Totta kai. Autoka. Niin kyllä mä oon tähän vielä. Suvel veit minä kelkulla. Suvel! Mistä se Suvel? Suvel ei saa minä kelkuka. Missä vähän se on? Kun mulla ei ole veettuus. Kun mä tuon koulussa mä oon niin väseinä. Missä? No, mä lähden. Seukkaan. Vaan ennen massettumissa. Mä oon jällä seetaa. Mä en jaksa näitä paljon. Aika ehkä opettaja. Mä lähden nyt. Minä. Seukkaan. Idiotit. Aka! Ei akasit. Nyt kol on tähtiin. Puteja. Mut. Niimoodi. Ting. Terä, mä tulin. Heitä. Viksalla. No viksalla. Mä lähtätte. Tämä on esmaspäivi, kun tänään esmaspäivi. Ja siis teijäkä laupäivitti. Aga minuga! Sai manniat veel mind. Se on meidän. Sinuka? Oletko minuga erikseen? Sinuka? No ikinä. Ei kunnakin. Nyt minä arakkohä vai muuten mä annan sulle vitsa. No minä nyt. Kohä. No okei. Alatti. Niin alatti. Lähmä nyt. Ei ole muuta se tähän. Terä mä tulimme. Ei olekin kello niin paljon. Mä jätän tuli keskelle. Nyt voitko tiedätkö siinä? Millään ne tulevat? Ne tulevat minkä tiedätkö? Okei. Mä tulin. Vapannus. Ei mitä vapannus. Ei saa kunnakin vapannus. Se teki meidän sitä muu kurvaksi. Niin, nyt on niin kurva. Ettei tää meidän katso missä on niillä. Se on sinun syy. Ei akas. Okei. Nyt. Rääkikke. Mistä teillä on? Okei, nyt jos nyt oli se arvuttitunti. Nyt karut. Mä voitsin. Jike se ei ole arvutit, se peab matikkatunnit tekemään. Mä pian minä. Kyllä opettaja. No mitä Ronja? Saaks olla yhä pariikka vaatetta samasta teosta, koska se voi käydäänkin samaa teisen verran. Jaasi. Viiksi valita. Mä olin tämä. Arvastinkin. Kik lähtee luettelemaan. No alatti. Tevittämäkin. Jee. Tuin takaisin. No, nyt. Minkä sinä välitunnille?
Vai ei? Minkä sinne? Nyt syömä. Ja me lähmä. Me lähmä kaa. Mä lähden kaa. Me lähdemme Ara nyt. Mä söin Ara. Mä olen syönyt. Nyt tämä kujuminämä eksyy. Ja minkä? Kyllä mä lähden koju nyt. Aga miksi? Nyt on niin aika. Mä pean koju minämä. Sielka. Ciao. Niin. Mä laitan tämän tänne. Niin mä teen siis. No, mä lähden nyt. Niin. Terve, mä tulin nyt koju. Paljon se tuolla, missä siis katsot. Ja mä vanan se siellä. Siis se koloksia. No joo, mä olin just alattiin. Mä lähden nyt, kuule Emma, hei mä lähden nyt makaamaan. Okei, se on heittä hyvä. Mä liikan minä. Lop. Jatkuu.